No niin, morjesta vaan kaikille katsojille. Se olisi Kiho TV:n tuotantokausi 2 starttaamassa. Ja heti alkuun semmoinen pieni huomio, että on ollut vähän teknisiä haasteita noiden kameroiden ja äänien ja yhteyksien kanssa tuossa tänä päivänä. Niin sikäli jos live-lähetys syystä tai toisesta on ääneltään tai kuvaltaan huono, niin tallenne otetaan myös toisella tallennusvälineellä talteen. Ja lähetys kyllä sitten tämän päivän aikana viimeistään huomenna laitetaan sitten eetteriin jälkikäteenkin katseltavaksi, niin sen sieltä sitten kyllä löytää. Mutta huikea homma päästä aloittamaan taas Kiho TV rupeamaan, ja aika pitkä pätkähän siellä vieraita on pitkälle loppuvuoteen. www.kiho.fi-sivuilta löytyy koko kauden vieraslista, ja joka viikko lähetyksiä on. Lähetyspäivä vähän vaihtelee tiistain ja torstain välillä, mutta lähetykset aina kuitenkin tähän mukavasti päiväkahviaikaan, eli kello 14, niin sitä on sitten helppo kupponen kuumaa ottaa ja seurata lähetyksiä. Mutta pidemmittä alkupuheitta, niin mennään Kiho TV:n toisen tuotantokauden ensimmäisen vieraan kimppuun. Tervetuloa, ja haluatko kertoa, että kuka olet ja mistä tulet? Kiitos, Tatu. Ensimmäinen kiitos kutsusta, että kunnia olla täällä vieraana. Tosiaan on Joona Jämsä Onniselta, aluemyyntijohtaja Pohjois-Suomesta, ja tuon Oulusta kotoisin olen, jo perheestä löytyy vaimoa 3 lasta ja oma kotitalo, joka on melkein valmis, ja Volvo, että siinä on niin kuin perus nämä strategiset tiedot, että mulla itsellä niin kuin oma, miksi on niin kuin kiva olla täälläkin, niin kiinnostuksen kohteet on niin kuin ajatella sitä älykästä tekemistä ja mistä asiakkaat on valmiit maksamaan ja mikä tekee toista yhtiöstä niin kuin menestyvämmän kuin toista yhtiötä. Ja samoin myös ihmisistä, että minkä takia toista ihmiset menestyy tietyissä asioissa paremmin kuin toista. Ne on niin kuin se mielenkiinnon kohteita, ja sitä kautta tämä älykäs rakentaminen eli infrapuolella on äärimmäisen mielenkiintoista. Onninen on osa K-ryhmää, keskon rakentamisen ja talotekniikan kauppaa. Ja Onninen on johtava materiaalivirtoja, tietovirtojen toimittaja rakennusalalla. Markkinoilla pärjäämme niin kuin sen meidän valtavan hyvä logistiikka ja isojen varastoja, ja sitä kautta sitten mitä meillä on tuotteista tietoa, niiden avulla pärjätään markkinoilla. Ja nyt halutaan sitten tuoda lisää älyä siihen meidän, tuoda älyä siihen asiakkaiden arkeen ja sitä kautta tehokkuutta. No, kun mitä tässä on valmistautumisessa keskusteltu, niin sullahan on myös ihan jonkun verran niin kuin pikkupojasta lähtien kokemusta tästä maanrakentamisesta, että ainakin tämmöinen tarina tuossa lounaan äärellä oli, että miten se menikään, mitä siellä käytiin, muut jäi joulupöytään, niin työllä sitten lähdettiin voimalaitokselle tarkastamaan, että lämmitys, valujen lämmitykset pelittää. Ja tämmöistäkin on joskus nuorempana saanut tehdä. Että, se tuo tietynlaista niin kuin näkökulmaa, niin kuin, että on niin kuin ollut pikkupäivästä asti niin kuin työmaalla ja ymmärtää sen niin kuin työmaan ympäristöön, minkälaiset ne pelisäännöt on ja mitkä ne ajurit siellä työmaalla on. Se on niin kuin auttanut tässä sitten niin kuin opiskelulomassa ja sitten kun on ollut tuolla projekteissa ja kansainvälisissä projekteissa mukana ja projektiportfolioita vedetty ja organisaatiossa, missä on ollut sitten, on ollut niin sanotusti asentaja ja projektipäällikkö ja portfoliomanageri ja monenlaista, niin se on helpottanut siinä niin kuin työmaan ymmärtämisessä, ja se on edelleenkin lähellä sydäntä se työmaa, niin kuin, että mitä siellä tehdään ja miksi tehdään niitä asioita. Joo, se on kyllä tosi tärkeä, kun ihan samalla tavalla niin kuin vaikka meihin liittyvissä asioissa, niin on niin kuin itsekin niin kuin mahdollisimman paljon tykkään niin kuin meidänkin asiakkaiden niiden loppukäyttäjien kanssa keskustella, että ne, jotka käyttää sitä meidän järjestelmää, koska niiden se kokemus ja tyytyväisyys on ava-asiassa, se on niin kuin aika kaikessa, että niin kuin on hyvä ymmärtää, että mitä se työ, mikä on aidosti sillä kentällä on, koska miten sitä johdat älyllä tai älyttömyydellä, jos ei niin oikein tiedä, mitä siellä tapahtuu. Niin, ja sitten meillä ihmisen perus DNA on niin kuin se toisen ihminen palveleminen, on niin kuin tärkeä asia.
jokainen meistä haluaa tehdä hyvää toiselle ihmiselle. Mm. Ja se on niin kuin, se tulee sitten, kuitenkin meillä on rakennustyömaalla, niin me halutaan tehdä, että ne asiat menee hyvin siellä työmaalla. Ja halutaan auttaa niitä prosesseja ja auttaa niitä ihmisiä sillä työmaalla, että se pystytään tekemään hyvin, laadukkaasti, turvallisesti. Kyllä. Joo, kyllähän se kuitenkin aika lailla lähtökohtainen, että ihmiset haluaa olla niin kuin hyviä toisille. Mutta jos mennään ja tartutaan heti meidän niin kuin päivän agendaan, niin miten älykästä se toiminta siellä infrarakentamisen alalla niin kuin ylipäätään on, vai vieläkö se on semmoista mutulla johtamista? On hyviä yhtiöitä, on hyviä käytäntöjä, mitä on niin kuin, mitä on markkinoilla. Helposti kuitenkin se älykkyys liittyy tähän, että minkälainen meillä on ennustettavuus projektista, kuinka hyvin me pystytään ennustamaan niin kuin tapahtumaan ketjuja. Ja sitä kautta, mitä paremmin me pystymme ennustamaan, me pystytään lisäämään sitä älykkyyttä sinne, jota kautta sitten tehostaa ja suunnitellaan ja jaksottaa niitä töitä. Että voisin ehkä tuohon suoraan, jos vastasin kysymykseen, että osa niin kuin alalla tulisi päivittää niin kuin toiminta 2020-luvulla kylläkin, mutta otetaan nyt se huomioon, että infrarakentaminen, mitä edustan tässä, niin infrarakentaminen ei ole tuotantotilassa tekemisestä. Siihen vaikuttaa niin yksinkertainen asia kuin sää. On hyvin erilaista tehdä niin kuin pakkasella töitä kuin kesällä töitä. On hyvin erilaista tehdä kaatosatoilla töitä myrskyssä kuin kaunis aurinkopäivä. Että se on, niin kuin, se on myöskin julkisuudessa on paljon niin kuin rakentamisen tehottomuutta ja hukkaa, että kuinka paljon se on, niin kuin, siellä on niin kuin haettavissa tehokkuutta. Ja paljon niin julkisuudessa sellaista mollaamisen puhetta on. Mm. Ja siinä on osittain totta, mutta osittain ei aina ymmärrä, että mikä se on se oikeasti se ympäristö, missä se työ tehdään. Että helposti ajatellaan, että meidän pitäisi saada niin kuin älyä jollakin kokonaisvaltaisilla järjestelmillä. Että meidän pitäisi heti hallita kaikkea niin kuin tehdasympäristöä. Niin. Mutta siis toisinpäin, niin kuin älä onkaan hyvä esimerkki, niin kuin, että miten paljon niitä asioita koko ajan tuodaan sinne. Että jos ajatellaan, että mä, jos sitä historiaa, kun äsken sivuuttiin, niin oli tämä niin kuin kännykkä, kamera tai otetaan kuvia työmaalta. Kuinka se on niin kuin tällä hetkellä ihan päivänselvä asia, että jokaisella työntekijällä on kamera. Ja sillä voit ottaa kuvia liittyen mahdollisesti tuotteisiin tai laatuun tai mihin tahansa. Ja sulla on todennäköisesti vielä joku applikaatio, mihin sä suoraan sen lähetät, että se menee johonkin projektinhallintajärjestelmään. 10 vuotta sitten oli täysin utopia, että jokaisella henkilöllä olisi ollut kamera työmaalla. Että niin, ja tämähän on, niin kuin, tässähän ollaan sen, niin kuin semmoisen tietynlaisen kenttätyön, niin kuin koko Kiho TV:kin, niin kuin tämän työn muutoksesta kertovan niin kuin median ja tämän tuotantokauden ytimessä, että se työ on muuttunut, se itse tavallaan se työ ei siinä hirveästi muuttunut, mutta niin kuin ympäristö on muuttunut jonkun, että on tullut niin kuin lisäksi asioita, mitkä tietysti mahdollistaa niin kuin sen itse työn tekemisen paljon sujuvammin, ja siitä tulee niin kuin tehokkaampaa ja tavallaan ehkä ohjattavampaa ja niin kuin muulla tavalla, ja se niin kuin muuttaa sitä ympäristöä, että just niin kuin vaikka tämä kännykkäkamera on hyvä esimerkki, että ei 10 vuotta sitten se ollut mitenkään vielä ihan yleistä, mutta nythän se on ihan normi homma. Voi ja vaikka videopuhelu soittaa, että hei, miltä täällä näyttää, että voitko neuvoa, että eihän se tämmöistä ollut vielä niin kuin ennen aikaa. Ja tietysti sehän taas sitten mahdollistaa niin kuin paljon paremman datan keräämisen sieltä kentältä. Eli ei tarvitse enää johtaa sillä mutulla, kun saadaan se dataa sieltä kentältä, mitä siellä tapahtuu, niin heti. Että se saadaan niin kuin välittömästi liikkumaan sieltä, se data liikkuu niin kuin reaaliajassa. Että siinä ei ole sellaista viivettä, että odotellaan, että ne kantaa ne lippulappuset sieltä 2 viikon viiveille ja sitten joku suomentaa, mitä niissä lukee. Ja ehkä 3 viikon päästä sitten tietään siellä johtoportaassa, että no mitä siellä tapahtui 3 viikkoa sitten. Niin se on aika niin kuin hankala yhtälö, että sitä ei niin kuin nykypäivänä enää tarvii sillä tavalla tehdä. Ja oikeastaan siitä päästään sitten niinku siihen dataan, että mikä data niinku olisi olennaista, jos mietitään tuosta niinku projektien johtamista ja niiden läpimenoaikaa, jos haluttaisiin niinku optimoida älykkyydellä, niin mitä dataa sieltä niinku olisi hyvä kerätä? Varmaan
näkisin, että se voisi olla kolmen, niin kuin, tai jos ajatellaan, niin kuin lähdetään, jos me lähdetään kulkemaan niin kuin, tähän niin kuin työmaa-ympäristöön ja työmaalla olevan niin kuin, hukkaan, ja jos me halutaan sitä jollakin tavalla niin kuin, hallita. Että on väärin ajatella sillä lailla, että me pelkästään hukkia niin kuin, hallitsemalla voimme saada tehokkuutta. Mutta jotta me pystytään, niin kuin, vaikka ajatellaan materiaalihallinta, jos me halutaan hallita sitä materiaalia, mitä tietoa me halutaan materiaalista? Me halutaan, että mikä se materiaalin käyttöaste, mitä materiaalia me ollaan hommattu työmaalle, paljonko me ollaan materiaalia käytetty sillä työmaalle. Eli paljonko siihen on oikeasti siihen lopputuotokseen mennyt sitä materiaalia. Eli pystytään niin kuin vähän sitä arvontuoton näkökulmaa tuomaan siihen datalla. Pystytään myös katsoa, että no onko se niin oikeanlaista tuotetta mennyt, onko se oikein lailla käytetty se tuote siihen, onko se, että niin kuin, onko niin kuin pätkitty pieniä pätkiä kaapeleita vai olisiko se voinut mennä yhdellä pitkällä kaapeleilla, no niin kuin yksinkertaistettuna. No sitten ihan työkoneet, työvälineet, kuinka tehokkaassa käytössä ne on ollut. Niihin sitoutuu aina rahaa tavalla tai toisella, että miten tehokkaasti ne on käytetty. Ja sitten, että onko ne ollut oikeassa paikassa ne työkoneet ja työvälineet silloin, kun ne on tarvittu. Ja onko ne löytynyt. Niin esimerkiksi se on niin kuin materiaalipuolelta. Sitten jos ajatellaan aika hukkaa, niin ihmisten ihan niin kuin liike. Se on aina ihmisten liike, että ihmiset tekee oikeita juttuja. Että kyllä työmaan henkilöstö osaa tehdä niitä asioita. Mutta toisaalta se, että meidän pitää pystyä niin kuin ohjaamaan ja johtamaan se prosessi niin, että ne tekee sitä oikeaa asiaa. Että niitä ei tarvitse, se on huonosti johdettu, niin joutuu tekemään vääriä asioita ja siihen menee sitä aikaa. Eli se vanha viisaus ei kuitenkaan pidä paikkaa, että se oma aika ei maksa. Mutta jos tuosta ajasta, niin voisi sanoa niin kuin projektissa, että mulle ei ole tullut vielä yhtään projektia vastaan, joka on valmistunut aikataulussa, eikä ole ollut kannattava. Kaikki ne ei-kannattavat projektit valmistuvat myöhässä. Näin uskallan väittää. Että kyllä me jos me sitä läpimenoa aikaa, että me varmistetaan, että se juna kulkee, varmistetaan ne pääasiat siinä projektissa, valmistetaan, että se juna kulkee eteenpäin. Väkisellä tulee tiettyjä sivuvirtoja, mutta pitää ymmärtää ne sivuvirtojen niin kuin oli vaikka tämä materiaali, että no mitä materiaalia jää yli. Se on tärkeää optimoida sitä materiaalia, mutta on myös tärkeää tajuta, että milloin sitä ei enää kannata optimoida. Että missä vaiheessa tärkeämpi, että se projekti kulkee, ne ihmiset ei liiku ja hae jotakin pientä, niin kuin vaikka mutteria. Että se ymmärretään, että mikä, että sitten siinä kannattaa vaikka olla joka työpisteellä se yksi ylimääräinen mutteri. Että varmistetaan, että se juna kulkee eteenpäin. Kyllä. Niin, ja voihan sitä jokainen miettiä, että ajatellaan tuommoinen vähänkään isompi niin kuin infraprojekti tai niin kuin, mitä tuolla kentällä tapahtuu, että miettii se kaluston määrä, että jos yritykset listaisivat, että mitä kaikkea heillä on, ja jos ei ole minkäänlaista käsitystä, missä ne niin kuin on, niin mikä on se niin kuin aika, mikä siihen käytetään niin kuin viikoittain tai kuukausittain tai vuosittain, kun niitä siellä sitten etsitään työntekijäporukalla ja soitellaan ristiin ja rastiin, Penaat ja Ristot ja Kaijat ja Liisat, että missä se nyt on se meidän aggregaatti ja missä se nyt on se peräkärriä. Niin kyllähän se monesti niin kuin pienistä asioistahan se sitten koostuu kyllä just tämä, että miksi jotkut projektit, niin miksi ne vaan sitten venyy. Niin, ja monesti siinä on, että sillä projektinjohtajalla selkeä visio, vähän niin kuin se on ihan niin kuin yritysmaailma, että jos yritysjohtajalla on selkeä visio, että nähän mennään, niin silloin kaikki menee siihen samaan suuntaan, siinä välistä tulee niin kuin monennäköisiä sivuvirtoja ja kehitysprojekteja, mitkä lyö jäihin ja voi olla, että tulee henkilöstömuutoksia. Sen takia, että se visio on niin vahva, niin mennään. Mutta silloin, kun sinne päästään sinne niin kuin maaliin, niin tajutaan, että miksi se tehtiin näin. Tämä on sama projektimaailmassa, että sillä projektinjohtajalla, projektipäälliköllä, työmaan päälliköllä pitää olla selkeä näkemys, että hei, tämä pitää nyt saada vain tuonne helmikuun loppuun valmiiksi, nämä näin. Ja sitten painetaan se niin kuin prosessi läpi siitä. Ja tämän takia se niin kuin, tietyllä lailla niin kuin, semmoinen, uskaltaako näin sanoa, mutta se taloustiede on toisaalta niin kuin tämmöisen projektilaskelman vihollinen, että kun sitä lähdetään sitten niin kuin pilkkomaan,
ja osintamaan ja laskemaan sitä Exceliä, niin millä lailla sä, millä lailla tämä, että nämä hukat sinne niin kuin hukkaa ei käytännössä lasketa. Ehkä tulee sitten, laitetaan yleiskulut 5 pinnaa tai 2 pinnaa, menee, niin kuin sitten laitetaan semmoisen hihavakiota sinne. Mm-hmm. Mutta se ei ole kuitenkaan sitä älyllä johtamista, että me lähdetään hihavakiota, että tähän menee 2 pinnaa enemmän. Tähän projektiin pistetään vähän varoja lisää. Mm-hmm. Ja se on myös helposti, niin kuin se haetaan siellä, että jos projektin niin kuin käyttökato, että lähdetään katsomaan, niin se hyväksytään se muutaman pinnan heilunta siellä. Sitten, että no sinä nyt meni vähän enemmän, että se on niin kuin ehkä se mikä tekee tästä hukaan niin kuin keskustelu, että se on kaksipuikkunen asia. Toisaalta niitä pitää pystyä niin kuin hallitsemaan, niitä, mitä hukkaa sulla on työmaalla, oli sitten materiaalilaatu tai aika hukkaa. Mm. Mutta pitäisi aina olla se selkeä visio, että sun pitää niin kuin tämä saada tietty eteenpäin tämä projekti, että missä vaiheessa sitä ei enää sitä hukkaa kannata hallita. Se on niin kuin, sitä auttaisin, että jos katsojatkin tulisi jotakin hyviä kysymyksiä tai hyviä linkkejä niin tutkimuksia, missä tätä niin kuin dilemmaa olisi niin kuin keskusteltu. Joo, tuo on ihan totta, että saa heittää linkkejä kehiä. Mutta rupesin tuosta miettimään, että tuossakin on varmaan tietyllä tavalla vielä, kun tuli itselle sellainen ajatus, että varmaan se, että se on se ajattelu vielä tavallaan siellä 10 vuoden takaisissa ja sitä vähän vanhemmassa maailmassa, että kun sitä tietoa ei saatu liikkumaan niin kuin reaaliajassa. Ja piti tehdä ne suunnitelmat projektissa jo niin kuin etukäteen valmiiksi, kun tiettiin, että ei niitä asioita voi reaaliajassa niin kuin miettiä eikä ohjailla sit niitä niin kuin sen datan perusteella sitä toimintaa. Niin ehkä siitä ajatusmallista nykypäivänä olisi hyvä niin kuin päästä jo eroon, että välineet on olemassa kuitenkin siihen, että voidaan luoda hyvinkin niin kuin reaaliajassa elävä projekti, jonka niin kuin virtoja ohjaillaan sitä mukaan, kun se projekti etenee, eikä tarvii just näitä käyttämään termiä hihavakioita sinne sitten laskee, vaan ne pystytään niin kuin matkan varrella sitten niin kuin sopeuttamaan sitä toimintaa sen mukaan, että miltä se sitten näyttää, kun se projekti niin kuin etenee. Kyllä, ja sitten jos ajatellaan tuon tiedon, kun me päästään sitten siihen tietoon kiinni, oli se materiaalia, aika- ja laatutietoja, sitä saadaan, niin sitten me päästään siihen omaisuuden hallintaan, joka on kuitenkin niin kuin kaikki kaikessa infrassa. Jos me rakennetaan vesihuoltoa, sähköverkkoa, tiestöä, raideliikennettä, niin se omaisuuden hallinta on kuitenkin se, millä se, niin kuin, se lopullinen arvo sitten meille niin kuin asukkaille, täällä Suomessa eleville ihmisille on, että miten se infra meillä toimii. Ja se on taas niin kuin kaikki kaikessa se omaisuuden hallinta siihen. Siitä voi kyllä sanoa, että sähköverkkoyhtiöt on siinä todella hyviä taitavia. Ja niin kuin, että siitä kyllä hattu heille, että se on kyllä tosi todella hyvin sitä vieneet eteenpäin se ala. Ja muut voimme tulla sitten seurassa, niin kuin perässä sitä mukaillen, että se on kyllä hienoa työtä. Joo. No miten sitten, kun sitä dataa on sieltä kentältä saatu niin kuin kerättyä ja tietää, että sitä dataa sieltä on, niin minkälaisia johtopäätöksiä siitä datasta olisi niin kuin hyvä tehdä, että siitä saataisiin sitten niin kuin paras hyöty irti? No meidän pitää yrittää katsoa se iso kuva ja miten se siihen isoon kuvaan niin kuin se data niin kuin antaa suuntaa. Elikkä meidän pitää niin kuin nähdä se datan vaikuttavuus siihen lopputuotokseen. Ja siihen liittyvät asiat on varmasti niin kuin fokuksessa, kun lähdetään sitä dataa sitten jalostamaan, että minkälaiset mittarit sitä sitten tehdään. Koska se, että kyllähän sitä pitää myös niin kuin pyrkiä miettimään, sitten tavallaan sille datallehan pitää olla joku käyttökin, eikä vaan se datan kerääminenhän ei saa olla niin kuin semmoinen, se ei ole tavallaan se itseisarvo, vaan kyllähän se datan hyödyntäminen on siellä loppupäässä kuitenkin se, että miten sitä hyödynnetään ja millä tavalla sitä käytetään sitten avuksen oman toiminnan ohjaamisessa, niin sehän se on varmasti siinä kuitenkin se niin kuin erittäin niin kuin tärkeä asia. Mutta toisinpäin tuohon lisättynä, niin tarvitaan myös se ensimmäiset askeleet. Että se on niin kuin aivan tosi tärkeää, että sitä lähdetään viemään sinne päin. Että puhutaan kuitenkin niistä niin kuin 2020-luvulla työelämään tulevista henkilöistä. Niin että millä tavalla me saadaan heidät tähän niin kuin innostumaan tähän alaan. Millä tavalla minkälaista he odottavat, että se työ on. Sehän pyörii puhelimessa se heidän työ käytännössä, että meidän pitää pystyä niin kuin, tällä hetkellä meidän pitää tehdä kaikki mahdolliset askeleet ottaa siihen
älykkään niin kuin infran rakentamiseen ja tuoda sitä niin kuin kerätä sitä tietoa ja lähteä sitä hallitsemaan, että kokonaisvaltaisia järjestelmiä varmaan joku sanoo, että on, mutta mä uskallan väittää, että ei ole, eikä tarvikaan olla. Ei kaikkea pidä tähän kerrasta, vaan pikku askel. Esimerkiksi tämä paikannushan niin on loistava niin kuin askel, vaikka maanrakennusyhtiön alkaa omien koneiden niin kuin sijainteja seuraamaan ja alkaa sieltä etsimään niitä niin kuin helppoja niin kuin tehokkuuden niin kuin kohteita. Ei kaikkea tarvitse heti, että on tärkeää niin kuin aloittaa siitä, että se, niin kuin, se on niin kuin se tapa, millä kuitenkin ne menestyvät yritykset tekee, ne koko ajan luo jotakin uutta siihen olemassa olevan päälle. Niin ja onhan se siis näinkin. Olen itse käyttänyt ihan samaa vertausta, että jos ajatellaan, että sä oot niin kuin nyt vaikka pisteessä nolla tietyllä tavalla niin kuin nykyaikaisten järjestelmien tai datan hyödyntämisessä. Ja jos valmiit ratkaisut löytyy, jolla sä pääsisit vaikka 40, niin eihän se, että niitä ei kannata jättää tekemättä sen takia, että nähdään, että tuolla on vielä 60 niin kuin yksikköä, mitä voidaan vielä tehdä. Ja sitten kun on joskus tätä ja tuota, niin minä sitten hyppään tähän kelkkaan, koska sitten siinä vaan käy valitettavasti niin, että aika monet muut hyppäsivät jo siihen kelkkaan ja ne on koko ajan mennyt sinusta kauemmaksi ja koko ajan tulee sieltä, sen voi joka ikiselle katsojalle luvata, että koko ajan tulee uusia asioita, joita voitaisiin lisätä. Joo. Koko ajan tulee kaikkiin järjestelmiin uutta ja iPhonein kamerat paranee ja sähköautoihin tulee tehokkaammat moottorit, että jos aina jäädään odottamaan sitä, niin koskaan ei pääse kyllä sit siihen, niin kun, sit olet asemalla loppuikäisen, että se juna niin kun vaan meni, että tuo oli niin kun hyvin sanottu, että tavallaan lähtee niin kun jostakin ja ruveta hoitamaan jotakin asioita siellä ja niin kun pikkuhiljaa ja niin kun asia kerrallaan naksautella niitä niin kun kohdalleen, niin sitten yhtäkkiä sitä voi huomatakin vuoden päästä, että ei vitsi, että meillä onkin aika monta asiaa hoidettu nyt niin kun älykkäällä tavalla niin kuin kuntoon, että ei missään mielessä vielä lähteä eikä niin kuin astua ehkä siihen harhaan, että kaikki nyt heti ja lähtee tavoittelemaan jotain sellaista, mitä ei välttämättä yksimisessä olisi olemassakaan. Että se olisi tärkeää lähteä kuitenkin niin kuin tekemään. Miten se oli se Einsteinin lause, että jos teet sama asia kerta toisensa jälkeen, niin lopputulos on aina sama. Se ei muuta. Toivottavasti jos ei halua mitään muuta, sitten voi jatkaa. Mutta yritysmaailmassa on vielä sillä, että jos nyt menestyt, teet asioita yhdellä tavalla, kahden vuoden päästä, niin ei nämä samat pelisäännöt ei välttämättä riitäkään markkinoilla menestymiseen. Että se ei, niin kuin, se ei päde. Yritysmaailmassa olisi ollut pärjätä, niin koko ajan pitää uudistua ja tehdä uutta. Joo, niin se vaan on. Ja sitten kun se, että kun se ei se yritysmaailmassa menestyminen, kun sehän ei, se ei nykypäivänä kuitenkaan tarkoita pelkästään sitä, että myös että se oma kauppa vaan käy. Tai saadaan niin kuin niitä työmaata, tai saadaan myytyä sitä maa-ainesta, tai kukaan myy mitäänkin. Sehän ei vielä pelkästään riitä siihen menestymiseen, koska hyvin peilasit siihen, että niin kuin vaikka työvoiman saanti, jotka nyt 2020-luvulla tulee työelämään, niin miltä se tavallaan niille näyttää se, miltä se näyttäytyy se ala tai ne työnantajat tavallaan niiden silmissä, että koska kyllähän myös moneen kasvavan yrityksen yksi iso haaste on se, että ei saakaan sitä tekijöitä mistään. Kyllä. Niin se, että niin kun monesti niin kun monella tämmöisellä asialla vaikutetaan niin moneen erinäköiseen asiaan, että niin nähdään se kokonaisuus, eikä vaan, että tämä asia tehdään nyt vaan sitä varten, että se vaikka tuo meille lisää asiakkaita, vaan se voi vaikuttaa jollain muulla tavalla isosti siihen yrityksen niin kun arvontuottoon, että hankala on tehdä tulosta, jos ei ole tekijöitä esimerkiksi. Kyllä, ja siinä varmaan niin kuin nyt kun infra-ala yritykset nyt miettii niitä tulevaisuuden strategioita, niin se on kyllä semmoinen vuori, mihin kannattaa kiivetä, on niin älykkyyden lisääminen kaikilla, niin kuin, kaikilla mahdollisilla tavoilla, koska se tulee olemaan joku enemmän tai myöhemmin tuo vahvasti tähän infrarakentamiseen niin kuin älykkyyttä. Ja myös yrityskulttuuri varmasti tulee muuttumaan. Niin kuin, varmasti tulee niin kuin, tällä hetkellä niin kuin IT-maailmassa on hyvinkin moderneja yrityskulttuureja. Varmaan tämä kiho vaikka yksi hyvä esimerkki, että toimii varmaan eri lailla kuin moni muu yhtiö. Mutta siis mä oon ihan varma, että kohta se on niin kuin ovella, kun infra-alallekin tulee niin kuin nykypäivän toimijoita, ihan niin kuin nykyisillä yrityskulttuurilla, nykyisillä työvälineillä toimijoita. Että
jollakin tavalla niin kuin jopa odotan innolla ja se olen niin kuin ensimmäisenä peukuttamassa niille, että jotka lähtee tätä viemään eteenpäin. On ja kun sitten se nimenomaan, kun on just niitä asioita, mitkä vaikuttaa niin moneen, että pahimmillaan siinä voi käydä niin, että jos se oma toiminta jämähtää, siis voin hyvin kuvitella sen tilanteen, kun puhutaan jostain hyvin perinteistä vaikka infoalan toimijasta. Kuitenkin se on hyvin niin kuin hyvällä tavalla hyvin perinteistä työtä, hyvin sitä niin kuin perusjuttua. Sitten jos se jämähtää kaikkineensa liian semmoiseksi, mitä se on aina ollut, niin se ei olekaan enää kenenkään silmissä tavallaan niin kuin kiinnostavaa. Mm. Voi olla tosi vaikea löytää sinne niitä ihmisiä, jotka haluaisi tulla kehittämään sitä, jos koetaan, että sitä ei oikein haluta kehittää eikä olla valmiita tuomaan uusia asioita, niin sitten se on niin kuin monikerroksinen haaste, että ei saada edes niitä kentällä olevia tekijöitä sinne, kun ei saa edes oikein vetäjiä, jotka vetää sitä ja ei oikein saada viestittyä ulospäin sitä omaa asiaa, niin se on niin kuin vaikea yhtälö. Ja sitten tullaan jo siihen, että kun asiakkaat ei oikein pysty edes tilaamaan sieltä, että kun se esimerkiksi nyt vaikka soittamalla asioiden tilaaminen alkaa nykypäivänä olla vaan aika työ ja tuskan takana tosi monelle, että mennään vaikka niille 2020-luvulla työelämään tuleville, niin ne ei välttämättä joka ikistä sorakuormaa halua puhelimella tilata. Ne saattaa haluta ihan oikeasti, että ne painaa nappia ja sitä tavaraa sitten tulee sieltä. Kyllä. Että tämä muutos pitäisi myös niin kuin hiffata minun mielestä niin kuin kaikkien. Ei se koske pelkästään infra-alan toimijoita, vaan se koskee kaikkia perinteisten toimialojen toimijoita. Että mitä siellä toisessa päässä tapahtuu, että mistä ne eurot on tullut sinne yritykseen sisälle. Että mitä me voidaan tehdä sen eteen niin kuin paremmin ja tavallaan ymmärtää, että miten se maailma on muuttunut siellä toisella puolella. Että ei kävisi niin, että sit yhtäkkiä se lankapuhelin ei toimistossa vaan enää soittaa. Kyllä. Joo. Mutta se on niinku mielenkiintoista seurata, että mulla on vielä 40 vuotta seuraa jäljellä. Että on niinku tosi, se on niinku hyvä myös Onnisella ja K-ryhmässä. Mulla on aika paljon niinku panostettu noihin niinku digitaalisiin palveluihin ja saatu paljon menestystä, niin kyllä siellä niinku on sitä niinku tarvetta ihan selvästi on niinku sähköisen kaupankäyntiin esimerkiksi. Et se on niinku kasvaa liikettä niinku ja merkittävässä roolissa. On ja kyllä niin kuin muistan tässä joitain aikaa sitten kävin Oulussa teidän myymälässä, niin minusta oli niin kuin hieno huomata, että ovenposkessa on skannerit sen kun menet ja otat kärritte skannerin kouraa ja kävelet myymälässä ja piippailet tavaras siihen ja tiskillä annat sen skannerin siihen, niin se luetaan siitä ja ei muuta kuin kaupasta ulos. Onneksi meillä nykyään se applikaatio. No niin, mutta tässä nähdään se, että niin kuin asiat, koska tästä ei ole kauan kun. Joo. Mutta se oli jo minun mielestä, niin kuin sekin oli jo niin kuin tosi iso teknologinen hyppy siihen, mitä olisi voinut ehkä kuvitella, että tuollaisen tukkuliikkeessä ostaminen on, että suurin piirtein joku lähtee käsikynkkään kävelemään ja kerätään niitä tavaroita. Että niin kuin, mutta tätä se on, että vaatii muutoksia, jotta ne niin kuin nykyiset ostajat siellä ostaa, koska on se varmasti niin kuin Onnisenkin asiakaskunnassa, niin kyllä sielläkin on niin kuin ikäluokassa käynyt niin kuin muutosta, että ei ne kaikki ostajat ole enää niitä, jotka on ostanut sen 30 vuotta, että uudet ihmiset tulee. Kyllä, ja sitten meillähän on niin kuin 1000 myyjää, joilla on se niin kuin tekninen osaaminen. Että sehän on niin kuin tietenkin meille tosi tärkeä voimavara, mutta nyt me ollaan sitten selkeästi palautettu niin sitä, että meillä se meidän onninen.fi-verkkokaupan niin kuin tuotetieto. Ja tämä nyt puhutaan sitten, niin kuin kun mennään siihen oikein niin kuin siihen ytimeen, kun me rakennetaan sitä infraa, niin meillä on nyt suorat linkit, meillä on se tieto nyt olemassa. Se voidaan sitten linkittää sinne omaisuuden hallintaan sitten niin kuin, jo niin kuin tietoa voidaan sitten lähteä niin kuin jalostamaan. Että se on nyt niin kuin se perustaan tehty sillä, että infrarakentajat pystyvät alkaa sitä tietoa käyttämään. Että se ei ole siellä niin kuin yksittäisissä henkilöiden keskustelussa tai tuoteluetteloissa tai sun muussa, vaan se tulee nyt sitten, me pystytään linkittämään, kun me tuote myydään, niin sen mukana aina tulee se tieto ja että tuotetieto. No miten jos mennään, palataan vähän takaisin siihen ihan niin kuin infra-alaan, niin minkälaisena sinä näet infra-alan tulevaisuuden ja mitkä muutokset on nyt jo ihan käytännössä niin kuin nurkan takaa? Kyllä se niin kuin tiedon kulku varmasti tulee niin kuin eri toimijoiden välinen tiedon kulku, että me sieltä saadaan, että se me Onniselta ostettu
venttiilin tieto menee nyt sinne omaisuuden järjestelmiin, niin kuin hallinnan järjestelmiin. Ja sitä kun 30 vuoden päästä joku tulee kaivamaan samasta kohdasta, niin meillä on niin kuin tieto siitä, että mitä siellä on ja minkälaisessa. Niin, kuin, niin tämä tiedon kulku, kulun niin kuin varmistaminen niin kuin koko toimijoiden välillä ja koko alalla, niin se on niin kuin selvästi se, mitä meidän pitää infra-alalla yhdessä nyt niin kuin saada tehtyä ja vie eteenpäin. Ja että me saadaan sitten integroitua niitä niin kuin asioita yhteen. Että kyllä se on niin kuin infra-alan niin kuin suurin niin kuin semmoinen kompastuskivi, jota lähti tiedonkulku. Mutta mä tiedän, pakko toistaa, mitä tässä on, että nyt me otetaan niitä pieniä askelia otettu jo pitkin, niin kuin nyt 10 vuotta, jos ajatellaan, että 10 vuotta sitten edelleenkään me ei otettu edes kuvia työmaalta, niin me ollaan jo pitkällä, että ei se kaukana ole. Että en mä halua niin kuin sillä niin kuin liian negatiivissa yhteydessä, että se jotenkin toimisi, mutta se on niin kuin semmoinen, että kun me saadaan se tiedonkulku infra-alalla toimimaan, niin sitten me saadaan niin kuin sitä niin kuin näytettyä sitten niin kuin yhteiskunnallekin sen paremmin sen arvo niin kuin omaisuuden hallinnan näkökulmasta. Kyllä. Joo, kyllähän se on ihan totta, että siinä varmasti on semmoinen niin kuin kehittymisen paikka, kun tietyllä tavalla jokainen varmaan, miten nähty, vähän huvittuneena ehkä itsekin omalla kotipaikkakunnalla, niin kahtelin, kun tehtiin isoa tieremonttia ja olisiko ne 3 kertaa se sama asfaltin kaivua auki, kun aina vaihtui varmaan joku, joka sitä kävi jotakin tekemässä. Niin kyllähän se niin kuin, tavallaan niissä niin kuin, tietyllä tavalla sitä niin kuin, mietti itsekin, että tuohon varmasti voisi joku ratkaisu olla, että noin ei tarvitsisi tehdä. Kyllä. Ja varmasti kaikki haluaa, että se ratkaisu olisi olemassa, että kysymys ei. Mä veikkaan, että se ärsyttää, ei se ole kivaa kellekään. Ei sitä, niin kuin, kukaanhan ei sitä tahallaan tee. Että se vaan johtuu nimenomaan siitä, että kun sitä tietoa on vähän tuolla ja tuolla, vaan se pitäisi niin kuin, saada se tieto niin kuin, yhteen paikkaan. Ja samalla tavallahan se on niin kuin, kiholle tärkeä asia, että niin se viesti, mitä mekin yritetään ja koko ajan viedään kentälle, niin on just se, että kun sulla on kokonaisvaltainen järjestelmä, jossa pyörittää sitä, ja puhun kokonaisvaltaisella järjestelmällä, tämmöistä niin kuin kenttätyöhallintajärjestelmää, että sulla on samassa järjestelmässä se työnhallinta ja kalustohallinta, niin sä tiedät, mitä sillä tapahtuu. Ja jää ne ristikkäisyydet pois, että siellä onkin samaa työtä tekemässä vaikka 3 tyyppiä, tai lähetetään ihmisiä niin kuin suotta jonnekin, kun se tehtävä on jo tehty, että kun nähdään, mitä sillä tapahtuu, että kuka tekee ja missä tekee ja mitä tekee ja millä tekee, niin jää paljon näitä niin kuin turhia päällekkäisiä asioita sitten siitä pois ja ei tule sitä arvohukkaa sitten sinne toimintaan, mikä loppupelissä sillä viiva-alla on se aika näkyvä asia. Että. Kyllä, ja sitten tämmöinen kulunut fraasi, että sitä johdat mitä mittaat, että meillä ehkä niin kuin työmaa-olosuhteista niin kuin on puutteellista varmasti niin kuin mittarit, että miten sillä työmaalla tapahtuu, että mä uskon, että siellä on niin kuin moni asentaja, moni kaivinkonekuski tietäisi, olisi varmasti hyviä niin kuin neuvoja, että miten se kannattaisi, niin kuin, mistä sitä asioita parannettaisiin. Että näistä me saa sitten niitä mittareita ja saa näkyvämmäksi niitä asioita, kuten vaikka se ylimääräinen varastolta tavaran etsiminen. se on yksi ehkä merkittävimpiä niin kuin hukkia on kuitenkin se, että etsitään jotakin tavaraa, että onko sitä ja minkälainen, missä kunnossa se on, että sekin on niin kuin helposti sitä osa-optimointia, että ajatellaan, että no, meillä nyt jäi tätä kaapelia tai putkia tämän verran, että laitetaan se tuonne varastoon odottamaan seuraavaa kertaa. Sitten kun sen arvo on vaikka 400 € sen tavaraa, ja sitten niitä 400 € tavaraa on sinne laitettu ja alen tarpeeksi, niin sitten kukaan enää, kaikki aina katsomassa ensin sieltä varastosta, onko se siellä, ja missä kunnossa se on ja sitten, että milloin sieltä oikeasti joku menee käyttöön. Kun se, että ne menisi niin sanotusti sivuvirtoon, laitetaan kierrätykseen, keskitytään siihen, että me juna menee eteenpäin, projektit etenee ja sitten meillä on hyvä semmoinen niin kuin vaikka logistiikkaverkosto sitten hoitamaan sen, kun sille projektille tarvitaan jotakin. Eikä sitä tarvitse sitten alkaa miettiä, että mistä sitä saadaan. Että tässä on niin kuin ne menestyvät yritykset niin kuin infra-alalla on todella niin kuin suoraviivaisia. Aivan. Joo, ja se ei välttämättä nykypäivänä enää ole se paras mittari siitä, että meneekö vaikka maanrakennusyrityksillä hyvin, että kellä on isoimmat ja komeimmat ja kauneimmat ja eniten niitä koneita siellä pihalla. Että se ei välttämättä, tämähän nyt on, siis no, tämähän ei ole edes niin kuin tietyllä tavalla urbaani legenda, vaan sehän ihan totta. Että näinhän se on joskus ollut, että sitä on vähän mitattu sillä, että kellä on vaikka hienoin, niin
lavetti, niin sillä menee paremmin kuin naapurilla, mutta se ei ehkä ole se ihan oikea mittari tavallaan, että millä mitataan sitä niin kuin hyvin menestymistä, vaan kyllähän se parempi tapa olisi niin kuin vaikka mitata nykyaikaisella järjestelmällä vaikka ihan niinkin yksinkertaista, vaikka paikantimien avulla, mitata niiden koneiden käyttöastetta. Joo. Että jos nyt tietää, että se oman yrityksen niin kuin tehokas työaika on vaikka aamu 7:00 ilta 16:00, niin voitaisiin järjestelmästä katsoa, että minkälaisella käyttöasteprosentilla ne meidän vehkeet on poissa sieltä varikkoalueelta tänä aikana, kun me yrityksen pitäisi niin kuin pyöriä. Ja se lukuhan pitää, mitä lähempänä se on 100, niin sitä parempi se todennäköisesti on. Sitten varsinkin, jos siihen on liitetty vielä niin kuin järkevä järjestelmä, jonka avulla sä voit laskuttaa ne asiakkaat, että sä saat vielä laskutettua ne työt, mitä sä oot tehty. Niin kyllähän se nyt on paljon parempi mittari kuin se, että niitä koneita seisoo siellä parikon pihalla ja ne näyttää hyvältä. Että se ei vielä kovin kummosta menestystä välttämättä tuo. Niin, että tähän kyllä se, tämä on se palveluvarasto, sinne konttivarasto siihen työmaalla, niin se euron maksava mutteri tai 10 euron maksava joku tuote on aika helppo hakea sitä vierestä, kuin lähteä hakemaan sieltä kyliltä tai jostakin muusta, kun infraprojektitkin ne voi olla aika kaukanakin. Niin kuin. Se voi olla, kyllä minä itse ihan niin kuin ilolla katsoin sitä, että niin kuin jos vaikka tosiaan mun kotikylässä rakennetaan uutta hienoa monitoimihallia, niin siellä on siis tämmöinen kontti, mistä ne käy hakemassa tavaraa, että se on tuotu siihen työmaan viereen ja se on siinä. Että kyllä jotenkin tavallaan tuli itsellekin semmoinen olo, että vitsi, että olisi kuitenkin ajoissa asioissa menty niin kuin eteenpäin, että niin kuin just silläkin niin kuin optimoidaan sitä toimintaa. Ja pienellä älyllä saatu varmasti kannattavuutta lisää. Kuin. Jos se vasaran hinta on 5 euroa tai 10 euroa, niin se on ihan sama, jos sä saat se siitä näin, kun sä joutuu, jos se 5 euroa vasaran hakemaan 10 kilometrin päästä yksi asentaja vaikka. Se on, niin kuin, on hyvin yksinkertaista matematiikkaa. Niinhän se on, mutta se on vaan se vanha vitjaus, että kun mainit niitä hukkia, että kun oli aikahukkaa ja materiahukkaa ja arvohukkaa, niin se, että se, kun se aikahukka on se pahin tietyllä tavalla, että kun se oma aikahan ei tavallaan maksa, niin sitähän sitä moni ei tietyllä tavalla niin kuin osaa arvostaa tai sitä ei osata niin kuin laskea kunnolla. Mm. Että minkä aikaa niillä työntekijöillä niin kuin menee vaikka ihan tämmöisiin turhien asioiden niin kuin hoitamiseen, että juostaa hakemassa vasaraa tai ehtimässä sitä aggregaattia tai tekemässä niin kuin sitä, että tämä ei tuota tai odotellaan työmaalla, kun se ei olekaan se kuorma vielä tullut tai muuta vastaavaa. Että kun kaikki tämmöisethän pystyttäisiin niin kuin nykypäivänä kuitenkin niin kuin välttämään. Että vaikka tämmöiset tilanteet, että kyllähän sitä joskus katsoo vähän niin kuin... Tietysti pitää sanoa, että kun en ole sen alan ammattilainen, niin en osaa välttämättä joku voi perustella, miksi se näin on. Mutta olen joskus miettinyt, kun tuolla vaikka näkee isoja tietyömaaremontteja ja sitten kun kaivinkone kaivaa siellä sitä maa-ainesta, niin kun siinä voi parhaillaan olla 5-6 kuorma-autoja jonottamassa. Niin minun mielestä se niin kuin jotenkin se vaikuttaa vähän siltä, että niin kuin, jokuhan siinä pikkusen niin kuin klikkaa. Voihan se tietysti johtua joskus siitä, että kone on mennyt rikki ja siitä syystä sitä jono on tullut, mutta kun se nyt saattaa tietysti olla aika toistuva tilanne, niin että tämmöisissäkin, että se ei, kun ne tilanteet voitaisiin ehkäistä. Mutta sittenkin me saadaan sitä dataa, sitä kerättyä, pieniä, niin kuin sieltä täältä saadaan pikkuhiljaa sitä dataa kerättyä, vietyä sitä niin kuin ollaan, niin sitten me saadaan näitä asioita. Eikä me edelleenkään tarvitse olla mikään tehdastuotantotila, missä kaikki menee, se on niin kuin utopia, se ei tule olemaan sitä. Aina noihin, vaikka noihin kuorma-autoihin voi vaikka vaikuttaa liikenne. Että siihen voi, aina on niin kuin niitä ulkoisia vaikutuksia, mutta ei me voi aina selittääkään sillä niin kuin ulkoisella vaikutuksella niitä. Että ei se voi olla syy, että miksi me ei niin kuin lähdetä infralaa kehittämään, että kyllä tässä on tämmöinen niin kuin ympäristövaikutus. Tämmöiset, ympäristö vaikuttaa siihen tekemiseen, että oikealla polulla ollaan. On, ja tässähän tullaan siihen, mistä vähän alussa niin kuin kysyinkin, että miten yleistä se mutulla meneminen vielä on verrattuna siihen älykkyydellä menemiseen, niin mutuiluahan se on sekin, että se johtuu vaikka siitä liikenteestä, jos sitä ei voida tavallaan todentaa, että no se johtuu tästä ja tästä. Että ainahan se olisi hyvä tietää, että mistä se johtuu. Silloin voidaan tehdä, niin kuin, silloin voidaan muuttaa suuntaa ja korjata tavallaan sitä asiaa ja niin kuin tehdä se fiksummalla tavalla. Kyllä. Mutta hyvällä mallilla ollaan. Ja meillä on varmaan keskustelu aika lailla, mä veikkaan, että me on hyvä 40-minuuttinen tässä käyty.
tämä meni ihan siivellä tämä aika. Ja aika hyvin on käyty niin kuin asiaa läpi. Ja nyt livenä oleville katsojille sen verran, että tuo yhteys on ollut sen verran heikko, että nyt en noita chattikysymyksiä ole päässyt sieltä katsomaan. Mutta jos sinne on kysymyksiä tullut, me käsitellään ne, vastataan niihin jälkikäteen. Ja toki minulle tai Joonalle saa laittaa myös kysymyksiä tulemaan lähetyksen jälkeenkin, tai ketkä vaikka videotallennetta katsoo, niin esimerkiksi vaikka LinkedIn voi olla ihan hyvä paikka, että sieltä käy meidät etsimässä ja konnektoituu ja laittaa sitten vaikka sitä kautta kysymyksiä, jos sitten tulee jotakin mieltä askarruttavaa. Mutta kiitos Joona, että tulit vieraaksi. Tämä oli erittäin mukava ja tämä oli oikein oivallinen Kiho TV:n toisen tuotantokauden lanseerausjaksoksi, ja keskustelu oli kyllä erittäin hyvä, ja minä veikkaan, että jossain yhteydessä joudutaan jatkamaan tätä vielä, koska saattoi joitain asioita jäädä vielä käsittelemään, mutta niinhän se hyvässä draamassa aina on, että ei kaikkea tule, että jää jotakin vielä. On monta asiaa olisi vielä yhdessä mukava käydä läpi, että niin yrityksiä kuin myyntiä, kaikkia mielenkiintoisia aiheita ja markkinointia. Kyllä, mutta kiitoksia Tatu. Kiitoksia, mutta se on hyvä, että meillä jääkato on vielä kuitenkin sellainen pieni kytö, että tästä olisi vielä hyvää jatkaa, niin silloinhan ollaan aina niin kuin hyvän asian äärellä. Ja niin katsojille kanssa kiitos, että olitte seurannamme ja olitte mukana lähetystä seuraamassa. Ja viikon päästä jatketaan, ja tosiaan kiho.fi/kihotv löytyy aikataulu, mistä näette tulevat vieraat, ketä siellä on tulossa ja vähän aihealueita. Ja mielellään myös kysymyksiä etukäteen ottaisin vastaan, että semmoista palloa heitän sinne, että kelle tahansa vieraalle on jotain, että haluatte kysymyksen esittää, niin pistäkää kysymyksiä tulemaan itsellenne sopivassa kanavassa, niin käsitellään niitä sitten lähetyksissä. Mutta näihin kuviin, näihin tunnelmiin live-lähetys päättyy, niin palaamme asiaan. Moi moi! Moi moi!